Hei moi. Voisit sä antaa vähän mulle sun ajastas? Sillä mä oon aika paljon antanut omasta ajastani teidän jouluilotteluihin. Ja nyt tässä tää vesipytyssä seisominen alkaa pikkuhiljaa mua kyllästyttää. Mä voisin kertoa vähän mun elämästä ja miten se on kaikki lähtenyt. Oikeastaan mä voin kertoa mun juomisesta sit myöhemmin, mutta mun taimiaika oli ihan iloista aikaa niin kuin kaikilla muillakin taimilla aina oli. Mielettömän hauskaa ja ketut ja karhut kävi aina moikkaan nisäkkäiden puolesta, eikä mun tarvinnut ihmisiä paljon nähdäkään. Mut mun varsinainen alamäki alkoi silloin, kun mä tiesin, että mun kohtaloni on tullut joulukuuseksi. Mulle ruvettiin antaa erinäisiä vesiryyppyjä, vaikka oli hellekelit. Ja mä sitten otin kaikkea aina, mitä annettiin. Mutta anyway, se lapsuus oli ihan hieno. Mä kasvoin aika nopeasti ja minusta tuli melko näyttävä, vaikka mä nyt seisonkin ihan vinossa. Mutta se, mihin mä haluaisin puuttua, on se, että täällä nykytahdilla tää mun juominen on semmonen 3-4 litraa päivä. Se on mun mielestä liikaa. Mä ihan itkettää tää juttu, kun mä oon niin paljon vetänyt, kun mulle on tarjottu. Niin kuin näette mun vino-olemuksenkin, se on ihan kauhea. Sitten kun tässä on tulos, niin mun piti mainita siitä vielä, että mä tunnen ihan hemmetinmoista juurettomuutta. Sekin on vaikuttanut tähän mun juomiseen. Ja kirkasta vaan juotetaan. Oli se jotain kuravettä tai jotain, niin lapsena aina sai semmoista soran läpi tullutta hyvää. Sitten sai paljon paremmat fiilikset. Nyt ei oikeastaan mitään muuta tehtävää kuin neulojen karistelu isännä ja emännän mieliksi. Saavat paha siivota sitten keväälläkin ja kesälläkin minua vielä. Kyllä mä tiedän, että loppiainen on se mun viimeinen hetkeni. Ei mun paljon muuta. Mä ravistan itteni pari kertaa ja sä voit mun puolesta mennä.